Jussi Mononen ja olen valmentajana Kuusamon kaupungilla ja toimin tuossa Alppilukiossa freestyle-puolella. Kotoisin Valkeakoskelta ja muutaman mutkan kautta päätynyt tuolta maailman tutuilta ja toreilta tänne Kuusamoon ja nautin täällä kyllä hyvin paljon elämästä. Ja mulle tärkeitä asioita Kuusamossa on puhdas luonto ja nuorten harrasten mahdollisuudet. Koen itsenikin vielä aika nuoreksi ja tykkään kaikenlaista tehdä. Ja molemmathan tällä hetkellä täällä Kuusamossa on aika hyvällä tolalla. Että täällä pääsee seurojen kautta harrastamaan vaikka mitä. Ja luontoon pääsee kun avaa ovensa. Ja niin mä toivoisin sen asian myös olevan tulevaisuudessa. Ja sen takia oikeastaan olen lähtenyt vähän kunnallisvaaleihin mukaan ehdolle. Ja nuorten asioita voisi myös miettiä vielä tulevaisuudessa, niitä voisi parantaa paljon. Ja jos jotakin itselle tulee ensimmäisenä mieleen, niin sellaista omaehtoista harrastetoimintaa Kuusamossa sopisi mun mielestä olla enemmän. Esimerkiksi yhtenä esimerkkinä skeittipark voisi olla sellainen, mikä tulee ensimmäisenä itselle mieleen, mikä voisi olla kunnossa ja minkä voisi ratkaista vähän eri lailla, ettei se olisi puinen ja sitä tarvitsisi aina kunnostaa, vaan tekisi sen kerran betonista ja se sitten olisi ja kestäisi talvet eikä sitä tarvitsisi aina uusia ja se olisi samalla nykyaikana, johon kyseessä siinäkin kuitenkin olympialaji. Mun mielestä puhdas luonto ja tulevaisuuden elinvoimainen Kuusamo on asioita, minkä puolesta kannattaa taistella ja mitä tulee kehittää. Ja niitä ei oikein voi tehdä mitenkään muuten kuin yhdessä. Eikä mun mielestä yhdellä ihmisellä voi olla sellaista loistavaa ideaa, mikä itsessään kantaisi loppuun asti. Että porukalla tämä homma on tehtävä ja minäkin näistä asioista ei hirveästi tiedä, mutta ne mua kiinnostaa ja haluaa olla tekemässä tulevaisuutta tälle kaupungille. Ja muistakaahan nuoret käydä äänestämässä, koska te pystytte vaikuttamaan todella paljon asioihin. Kiitos.